Muutama ponijuttu, eli tää sarjakuva. DVD. Ja tää poni, josta tulee jossain vaiheessa oma video. Tämmönen kolliepipo. Hieman sekalaista sakkia, eli pari tämmöstä pientä cloudisia. Sitten pari kittenkatvea. Ja tämmönen animalian jamjutska. Ja nää saa jossain vaiheessa kaikki avausvideot. Muki, joka on tietenkin kinga-aiheinen. Sonic-sarjis. Lululle ruokakippo, vaikka sillä on niitä jo miljoona ennestään. Pari koukkua. Ja tämmönen pikkuluoto.